Hätäjärven kadun kammiosarja. Painet. Painet lisääntyvät. Sun on sivun oma. 35. Kärsimys jalostaa. Nobody loves you when you're down and out. Jalostaa yksinäisyyteen. Kliseistä rakennuspuut, latteuksista kivijalka, valheista suojamaali. Eikä ala julkinen toiminta, ei saavu juna, johon ei kuitenkaan astuisi. Savuke parvekkeella kuin salaisuutta kantaa. Katkeruudella hakatut matot, tiskivedessä kuivatut kädet. Ja hän sanoi kosketustani maagiseksi. Teksti TV:n pistepörssit ja yksi onnistunut ajatus, jolle et seuraa löydä. Päivän ensimmäinen savuke avaa helvetin portit. Hämeen kadulla autot ylvivät kuin Espanjan häräs. Tuomiokirkon etäiset keskiyön lyönnit. Minun elämäni on vapisevien sormien välissä palavasta savukkeesta lumipyryn napsautettu purukumisiru. Minun puuni ei tee hyvää hedelmää, se hakataan pois ja heitetään tuleen. Sillä niin on ulvonut erämaan tuuli ja pienimmäksi minua kutsutaan. Vaan sinä kun rukoilet, mene kammioosi ja sulje ovesi. Ja rukoile isäsi, joka on salassa. Ja sun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Mutta minun kieleni on kuivunut ja silmäni valossa sokeat ja ruumiini ikävään sammunut. Solo. Mies tappaa itsensä, on se kavereille pelkkä juoru, mutta miehen vanhemmat katsovat vanhoja valokuvia ja muistavat kuinka mies oppi kävelemään ja kikatti. Kuunnella hiljaisuuden sirinää, toivoa silmille rauhaa, kiirastule lohtu. Sovittaa kaikki väärät tekonsa. Sulla oli koreografia siinä alussa. Erotyks. Ei mulla ole mitään koreografiaa. Norman's Mad Again. Tämä nyt sillä tavalla, tämä on varmaan elokuvista tykkäviä ihmisiä, vähän vihjataan nyt, että tämä viittaa vähän johtajan elokuvaan, joka
Alfred Hitchcock on joskus tehnyt. Mutta... Okei, oletko... Mennään. Okei. Tämä psykoosi. Lämmin ja hellä. Turvassa. Kaikki valtiota kastroijalta. Äidiltä. Kaikilta äideiltä. Täällä ei ole vihaa eikä pelkoa. Täällä vain nauretaan. Tää on pehmeätä. Te ette voi minulle enää mitään. Ei enää pahoja naisia, vain hyviä miehiä. Tämä psykoosi on minun rakkaani. Olen hänen sisässään, tunnen hänet ihoani vasten. Hän painelee lämpimästi sairaita silmäluomiani. Suojelee minua kaikilta realiteeteilta. Kuin äiti silloin, kun olin vielä lapsi, pieni ja äiti hyvä. Viimeinen rokkapirin upea maailma. Onko rytmi halussa? Okei. Paruusia. Älä vielä. Easy baby. Let's get ready to rumble. Sinä aamuna tajusin olevani Jeesus. Ennen kuvittelin olevani saatana. Viikkasin vuoteni, pesin hampaat, päästin riemukkaan aamupierun. Tilanne oli hallussa, tai en tiedä, ehkä olin hämilläni. Rakkaani, sinua mietin, etkö tiennyt, etkö huomannut. Näin maailman jo tuhoutuvan, näin ihmisten tuskan ja mietin, ketkä kavereistani joutuvat sinne ja ketkä tuonne. Haluan painottaa, ettei tilanne ollut millään tavalla helppoa. Rakkaani, sinua mietin. Ihanan naiveja hiuksiasi nännejäsi pystyssä, että dipi-dip niitä tapailisin. Kuinka olisin koskaan voinut kuvitella? Sinä! Sinä olitkin se! Sinä olit se nainen! Mutta maailma makaa, aurinko taintuu, hiljalleen haittuu. Velvollisuus, mitä muuta miehellä on. Kiersin kapakatossani voisti, koska ne eivät käteni olleet koskettaneet kuin nyt. Voi teitä ihanaiset, teidän mantelin katseita, ne humikin huulijanne, povilanne, sormeni kaattelivat hiljaa. Rakkaani Kalliola, silloin kauan sitten, kun osoitit puun, jossa oli kaikki elämänajat. En tiennyt minäkään, mutta harsoa vaipuu laskee, aurinko hivuttautuu hiljaa. Rakkaani, emmekä me kumpikaan tienneet. Aule! Juoksin läpi pimeän metsän, kaaduin kanervikolle, huusin. Isäni säästä tämä! Vuosisatojen jälkeen kaasuuntuneessa olotilassa. Olitko se sinä? Kasvotykka piirsin, silmät kiinni painautuneina, eivät unohtuneet.
Yksi